Suoritus tuli jälleen. Siihen johtajaan. Hyvä. Mennään tonne käymään alhaalla. No niin, hyvät ystävät. Ahvi ja kakku on nautittu ja toivottavasti on hyvä, mutta ei Ylen hyvä olo, eli et ottanut kahvia Ylen syöneesti. Olemme tässä yhdessä kiittämässä ja muistelemassa ja aloitetaan laululla. Yhteislauluihin valittiin kirjaksi 5-kielinen, sitä lauletaan aikuisten tilaisuuksissa ja muissakin tilaisuuksissa. Aloitamme numerolla 45. Tule rauhan henki ja sen jälkeen Jussi saa toivottavasti kahvita siihen mennessä juotua. Niin 45. Tervetuloa minunkin puolestani tänne kippukahveille ja näihin Sadun läksiäiskahveille. Kuuluuko taakse asti? Hyvä. Oikein mukava nähdä teitä täällä ja oli oikein mukava nähdä kirkossa niin suuri määrä väkeä ajatellen niitä Sadun vuosia täällä ja Sadun työtä esimerkiksi Jumalan palvelustyön osalla ja saralla. Niin hienoa päästä näihin merkkeihin myös viettämään tätä yhteistä läksiäisjuhlaa. Satu, sinun Nakkila-vuotesi ovat olleet monessa mielessä merkityksellisiä monellekin, muun muassa minulle. Koska minähän aloitin seurakuntanuorissa, tai olin seurakuntanuorissa, kun sinä olit jo täällä lehtorina ja nyt sitten hiukan eri roolissa. Mutta joka tapauksessa se yhteinen historia Nakkilan seurakunnan välityksellä niin menee sinne 90-luvulle. Ja sun vaikutuksesi on siis ulottunut niin ihmisiin, käytäntöihin kuin ilmapiiriinkin täällä Nakkilassa. Ja oikeastaan myös Nakkilan ympäristössä. Oma aika nuorena oli sitä aikaa, jolloin sinulta sain ja saivat varmasti muutkin rohkaisua, lämpöä ja tukea sekä tulevaisuuden suunnitelmiin että sitten muutenkin seurakunta nuorena ja nuorena kasvamiseen.
Ja seurakunta, kaikki te seurakuntalaiset ja totta kai seurakuntalaiset näiden seinien ulkopuolellakin, niin tuntevat sinut varmaan opettajana, tilaisuuksien ja tapahtumien järjestäjänä ja myös ystävänä. Kaikki voivat varmaan näihin asioihin yhtyä, ja yksi niistä sinun vastuualueistasi ja tehtävän kuvistasi on ollut se, että sinä olet ollut mukana kantamassa vastuuta niistä Jumalan palvelustiimeistä, joissa seurakuntalaiset ovat sitten päässeet toimimaan. Olet toiminut tällä tavalla kosketuksessa seurakuntalaisiin päin, ja työyhteisössä olet toiminut niin esimiehenä, työyhteisön jäsenenä. Ja kun miettii sekä seurakuntaa että työyhteisöä, niin uskon, että sinun vaikutuksesi näkyy niin kahdenvälisten suhteiden kautta kuin tiimivetäjien välityksellä ja työyhteisön jäsenenä, niin vaikutus tulee varmasti näkymään vielä pitkään. Mutta sen lisäksi, että sinulla on ollut vaikutusta meidän seurakuntaan, niin samalla olet toiminut yhteiskristillisissä tapahtumissa, isoissa ja pienissä. Isot on vaikka näitä Suomen laajuisia mediamissioita ja pienemmät sit paikallisia pastoreiden lounaita. Näissä olet myös kantanut vastuuta ja tuonut sitä sinua ja sinulle tärkeitä asioita niissä eteenpäin. Eli sun vaikutuksesi on ollut iso, sitä ei voi kieltää. Ja isona se varmasti jatkuu sun perintös kautta täällä vielä pitkään. Seurakunta menettää sinun lähtiessäsi työntekijän, mutta vastaavasti Kansanraamattuseura sen erinomaisen työntekijän saa. Ja samalla tavalla kuin sinun vaikutuksesi tulee täällä Nakkilassa ja Nakkilan ympäristössä säilymään suurena, niin saat luottaa siihen, että Jumalan armo ja johdatuksen avulla sinun vaikutuksesi tulee varmasti olemaan suuri myös uudessa tehtävässä. Olet aina, Satu, tervetullut Nakkilaan niin seurakunnan tilaisuuksiin, tänne opettamaan ja vaikka piipahtamaan risteykseen kahville. Aina olet lämpimästi tervetullut. Mutta joka tapauksessa siunausta sinulle tähän kesään, siunausta tuleviin tehtäviin ja johdatusta ja Jumalan armoa ja voimaa sinulle. Kiitos. Sanon vielä yhden asian, eli seuraavaksi pyydän Timo tänne lavalle. Satu. Saanko sanoa suoraan seurakuntalaisten sisäpiirin sisikunnassa suuresti surussakin sinne sanat? Se sopinee, siis saat sellaiset. Sinusta syntyy siis suveksi Suomenniemelle seuraava sananopettaja, saattamaan suurta sanomaa sekalaisille seurakunnille. Saat suhata sähköautollasi suuriin sekä snarimpiin sielunhoitotilaisuuksiin sisimpäsi suunnitelmaa seurata. Suot siksi sanan suvipäivillä sekä samanlaisissa suursessioissa selventäviä saarnaallisia. Sen saamme sisäistää sanktiona suurille sinuun satsatuille suunnitelmillemme. Se sieppaa, sillä sydämissämme syvällä sijaitsee. Sananen syksystä, sesongista savuttomassa seurakunnassa. Seuraajasi saa silloin sijoittaa sukkansa suuriin saappaisiin. Siunaamme silti sitä seurakuntapalvelijaa, sillä suorasanaista sekä syvällistä sanaa suunnittelemme saavamme sieltäkin. Silti
siunausta sinun seuraaville sattumuksillesi. Säilytämme sisällämme sanasi sekä sävyiset suosituksesi suvesta suveen. Sitten siunatuksi lopuksi. Lähden loihtimaan loppukirjettä lokakuussa luettavaksi. Opettaja ja vierellä kulkija Satu Salo. Sinulla on sielussa uskon palo. Nyt kun täältä Nakkilan työstä lähdet, silmistä loistaa edelleen uskon tähdet. Askeleesi viedät pois keskeltämme, mutta eivät milloinkaan sydämistämme. Kiitos kaikesta, mitä olet meille antanut ja osaltasi meitä matkalla kantanut. Toivotamme sinulle kaikkea hyvää, iloa, terveyttä, onnea syvää. Jumala sinua siunatkoon ja matkallasi kantakoon. Jatketaan seuraavaksi yhteislaululla ja sitten on vapaan sanan vuoro. Niissä ei tarvitse jokaisen sanan alkaa samalla kirjaimella, ei tarvitse olla runomuodossakaan, mutta sellainen ehtoollisesti, että puhutaan tänne mikrofoniin, koska tämä sali on aika iso, niin täältä kuuluu kaikkein parhaiten, kun puhuu mikrofoniin, mutta se älköön myöskään olko mikään liian korkea kynnys tulla sanomaan terveisensä Satulle, koska niitä ei julkisesti sitten tämän hetken jälkeen ole paljon mahdollisuus näissä foorumeissa sanoa, joten 246 pyhiinvalta ja lauluja sen jälkeen tämän paikka on vapaalle sanoa. Thank you.
Nakkilassa on ollut tapana tässä viime aikoina, että pituusjärjestyksessä lähdetään joka paikkaan. Ja niin se näytti nyt olevan tämäkin tilaisuus. Satu. Me seurakunnan luottamushenkilöt haluamme kiittää ja näistä ajoista toivottaa sulle onnea ja menestystä tuleviin aikoihin ja tehtäviin, joita otat kantavaksi. Kaikille meille jää, niin kuin Tiina tuolla alkujuonnossa kirkossa sanoi, sun hymyilevä ja ottava ja auttava ilmeesi ja henkilö ja niistä sanoista, joita olet lausunut esimerkiksi minullekin voimaannuttavia, on ollut mukavia ja kuunnella ja erittäin mieluisa ottaa vastaan. Näillä sanoilla luottamushenkilöt haluavat nimenomaan toivottaa sinulle kaikkea hyvää ja sitä siunausta, jota me kaikki tarvitsemme. Näin. No, toivottavasti pystyy puhumaan. Kiitos siitä seurakuntanuoriajasta. Se on saanut kantaa tähän päivään asti. Tuottanut hedelmää, että mä olen saanut jakaa myös muille, kun mä lähdin seurakunnan nuorisotyöntekijäksi myös itse. Ja kuinka moni meistä muistakin lähti seurakunnan työhön. Ja kiitos siitä sinulle, sä oot ollut siinä, mitä olen jutellut Annika ja Maija ja muiden kanssa. Se on kiitos siitä sinulle. Ja se työ on saanut tähänkin päivään asti kantaa hedelmää, että meistä moni, jotka oltiin siinä vähän 2010-luvun molemmin puolin, me ollaan edelleen sillä taivastiellä. Kiitos siitä. Kiitos niistä rukouksista, mitä olet rukoillut meidän puolesta. Ja näin se on ollut meille todella merkittävää ja kaikkien meidän puolestani kiitos siitä ja tiedän, että se työ mitä sä oot tehnyt, niin oikeasti siinä on ollut paljon merkitystä ja siihen on kylvetty sinne hyvään maahan, mikä on tuottaa se hedelmä. Kiitos siitä. Kiitos niistä monista asioista, mitä ollaan saatu yhdessä meillä. Nousee mieleen tämä kurssi. Sanooko joku nime, joka alkaa Al? Alppa-kurssi. Oliko se Nakkila ensimmäinen? En tiedä, mutta luulen, että on ollut siinä mukana. Ja monissa raamattupiireissä ja näillä sun luennoilla. Ne on ollut, saa sanoa, elämänkantava. Taivaan Isän runsasta siunausta sun ja sun rakkaitten siellä.
koskettavia puheenvuoroja, jotka kertovat siitä, että kun työtä tehdään sydämellä ja siunauksen voimalla, niin se vaikuttaa. Nakkilassa näihin kirkollisiin aloihin opiskelevat ovat saaneet hyvät lähtökohdat. Aika paljon nykyään, kun seurakuntatyöhön tullaan, niin on sellaisia, joilla ei oikeastaan kokemusta seurakunnan toiminnasta ollenkaan. Ja me olemme siinä onnistuneet saamaan sellaisia ihmisiä, jotka lähtevät opiskelemaan ja tietävät, mitä seurakunnassa työn tekeminen on, vaikka sitten hakeutuisivat muillekin aloille. Yhä edelleen rippikoulussa käytetään Anninan tekemään aamuhartausmateriaalia. Se on niin aikaan kestävää ja modernia. Näin. Yksi asia, mitä ainakin 2 kertaa aikaisemmin yritettiin, oli aktivoida seurakuntalaisia jumalanpalvelustoimista, mutta ei se oikein ottanut tulta alle ennen kuin aika oli siihen kypsä ja Satu löysi sellaisen yhteisöllisen jumalanpalveluksen koulutuksen, johon houkutteli meitä joukon. Ja nyt olemme saaneet jumalanpalveluksen sellaiseen vauhtiin, ettei se monessa seurakunnassa ole juuri siinä mielessä paljon seurakuntalaisia mukana. Ja tämä jumalanpalveluspiinjohtajat ovat taas saaneet ihmiset sillä tavalla aktivoitumaan, että ovat tuolla saaneet kansan käden karttuisaksi ja keräämään rahaa Satulle, joka on toiminut tablettia, mutta meillä rahoilla saa varmaan kannetkin siihen tablettiin. Kyllä, ja tulkoon muuten mainituksi, että kun kirkossa kerättiin kolehtia kansan raamattuseuran työlle, niin kolehdin tulos oli 576 € tähän mennessä vuoden isoin kolehti tärkeälle työlle. Pyydän jumalanpalvelusyhteisön tiimihenkilöitä tulemaan tänne, niin voimme yhdessä luovuttaa Satulle tämän, mihin on laitettu sitten listat niistä ihmisistä, jotka ovat tahtoneet muistaa Satua myöskin tätä kautta, ja pyydän Satua tulemaan hakemaan. Vähän katsoa tuonne seurakuntaan päin, niin tietävät, että sillä joukolla näitä sitten ajataan valmistella. Satu oli priimusmoottori, kun hän löysi sen koulutuksia ja sai vapaaehtoisia muutenmaan siihen ja ylipuuttua tähän asiaan. Ja se on tuottanut hedelmää meille näköville. Ei niistä sen enempää. Tässä seurakuntalaisten muistama lahja ja onneksi olkoon. Raippa takoodit Satulle ja jos pääsee tai joutuu pitämään melkein viimeiset puheen, niin silloin on yleensä kaikki se tärkeä asia löydetty ja niin on myöskin Satun kohdalla hyvin koskettavia ja osuvia asioita Sadun työstä, elämästä ja tekemisestä ja vaikutuksesta Nakkilan seurakunnassa. 27 vuotta, 4 eri vuosikymmenellä. Ensimmäinen työpaikka, ei siis kovin huono paikka tämä Nakkila tällä viittyy näin pitkään, tosi tietysti Pori on aika lähellä. Jos haluaisi päästä kärkiviisikkoon, pitäisi olla yli 30 vuotta Nakkilassa töissä, niin se, mutta sen sijaan lehtorien joukossa Satu 3. Leena Lumme ja Marja Hytti ovat olleet hänen edeltäjiään ja Satulla on omia vuosia 2 kertaa se, mitä näillä 2 edeltäjällä yhteensä. Että pitkä ja monivaikutuksinen työ tosiaan täällä Nakkilan seurakunnan lehtori. Joskus aistelukeissa sanotaan, että se on hyvä koulutus päästä kaatamaan kahvia. Mutta Satu on tavallaan osannut tämän kahvikeittämisenkin siinä mielessä, tai ei kahvikeittämistä, kaiken sellaisen taustatyön. Hän on sellainen työtapa, että hän valmistelee kaikki on kauniin näköistä ja yksityiskohtia myöten. Hän on löytänyt siihen paljon apureita ja sillä tavalla ei ole pelkästään niin kuin, että vaan kaikki on paikallaan, vaan että siellä heti on hyvä tulla ja ympäristö on sellainen, että siellä on hyvä olla. Tähän hän on myöskin saanut
arkkuakin mukaan aika usein, että se on ollut sellainen perheyrityskin tietyllä tavalla, joka tietysti on tärkeää, että yhdessä saadaan tehdä. Kun mietin, että miten sanoisin tässä omia terveisiä ajatuksia, niin löysin yhden kirjan otsikon, joka on täällä kyllä tullut esillekin, nimittäin Maaret Kallio on kirjoittanut sen nimisen kirjan, joka otsikko on Lujasti lempeä. Ajattelin, että Satuun sopivat hyvin nämä molemmat puolet, lempeys ja lujuus. Lempeys juuri sielunhoitajana, ihmisten kohtaajana, rukouksena, sellaisena, joka on paljon hoitavaa sanaa pystynyt ihmisille jakamaan ja tukemaan ihmisiä erilaisissa tilanteissa kannustamaan heitä. Ja Satu on myöskin luja siinä mielessä, että se perusta, miltä hänen opetuksensa ja julistuksensa lähtee, on hyvin vakaalla pohjalla. Hän haluaa aina pitää selvänä sen, mistä Raamatusta haetaan ne asiat, mitä näkemyksiä julistetaan. Ja sillä tavalla siitä löytyy myöskin luja, kestävä perusta, jolle on uskoa, elämää ja seurakuntatoimintaa hyvä rakentaa. Seurakunnassa on yksi sellainen asia, jota on tavattu jakaa niille ihmisille, jotka ovat olleet hyvin syvästi ja pitkään vaikutteina, voisiko sanoa avainhenkilöitä, ja näitä on jaettu joskus aina, ja nyt pyydän Marttia ja Jussi, jotka on arvovaltaisia tukijoita tässä jakamisessa. Näitä ei ole kovin montaa vielä jaettu, mutta joillekin henkilöille ja joillekin ryhmille on jaettu tällainen silloin korkea nimi Taivasten valtakunnan avain, mutta sen keksi tämän tekijä Juhani Vihervirta, mutta siis avainhenkilöille, joilla on sellaista avaavaa ja tärkeää työtä. Ja tämän haluamme Satulle lahjoittaa muistoksi. Tässä on vanhan kirkon avaimen pienoismalli tänään. No niin, ohjelma lähenee loppuaan. Seuraavaksi on Anna vuoro. Ole hyvä.
Satu, näillä sävelillä ja lauluilla haluamme kiittää sinua siitä lämpimästä ja lämminhenkisestä työstä, jota olet tehnyt meidän parissa. Samalla toivotamme sinulle kaikkea hyvää ja siunausta tulevaan tehtävääsi ja elämääsi. Kiitoksia, Satu. Niin kuin Satu huomasit yhden silmiinpistävän asian täällä meidän esityksessä, meillä on pinkki väri täällä, pääväri, ja kaikki kaupat, mitä Porissa ja lähipitäjissä on yritetty löytää solmio, jossa olisi pinkki, enemmän tai vähemmän. Ja tämä on ihan harkittu teko, että me näin yritetään sun ajatuksissa ja asioissa mukaan. Kaikkea hyvää. Tähän sanon vielä, että Anna on ollut primusmoottorina. Kaikki muistatte ja tunsitte sävelet, mutta sanat oli varmaan pikkusen eri mitään alkuperäisestä. Anna on avittanut meitä ja laatinut nämä sanat. Meistä myöskin, eihän meillä ole muuta kuin yksi laulaja, joka on Pentti. Harjoittanut meidät talonkin kelpoisuutta. 3. pyhä perätystä, kun ollaan saatu esiintyä ihan kyllä seuraava. Ja piti olla vain 1. Ohjelma alkaa lähellä loppuaan. Satu, kiitos puheet tai sanat. Tähän meillä haluaa jättää ja loppusiunaus vielä edes, mutta sen verran saat koota ajatuksesi, että otetaan laulu. Nyt mulla ei ole sitä numeroakaan. 204. 204 ja sen jälkeen Estradio Satu. Yeah.
koskettavia sanoja ja liikuttavia sanoja. Tiedä oikein mitä enää sanoisin tähän, mutta olen hurjan kiitollinen näistä sanoista ja siitä, että olette tullut tähän hetkeen Jumalan palvelukseen ja kirkkokahveille. Ja olen kyllä ihan mielettömän kiitollinen kaikista näistä vuosista, joita on saanut tässä seurakunnassa olla. Monesti on todennutkin, että no, tämä on ollut ensimmäinen työpaikka, en tiedä onko tämä myös se viimeinen, mutta nyt sitten ei kuitenkaan näin, mutta ihan omasta tahdosta se ei ole näin, eli kukaan ei minua ole minnekään ollut pois työntämässä, vaan tässä on ollut hyvä olla. Mutta sitten välillä Jumala avaa ovia, vähän ehkä yllättäenkin, ja jotakin sellaista, joka on kuitenkin ollut pidemmän aikaa sydämellä, että hei, jotain tollastakin voisin kyllä tehdä, ja toikin on semmoista, mihin se oma kutsu istuu ja omat lahjat. Ja nyt sitten tosiaan jo helmikuusta alkaen on osittain tehnyt työtä Kansanraamattuseuran kouluttajana. Ja kyllä se ihan hyvältä on sekin paikka tuntunut ja omalta vaikka vastaanottamassa tuntumaa ja opettelemassa sitä työtä. Että nyt ehkä sitä syksyn myötä enemmän vielä pääsen käsiksi siihen työhön ja niihin tehtäviä tilanteisiin, mitä se sitten tulee avaamaan. Mutta saan olla sitten seurakunnissa opettamassa ja kouluttamassa ja välittämässä sitä hyvää, mitä toisaalta on myös teidän kautta täällä saanut. Koska jos mietin kaikkea sitä, no Annina ihanasti sanoi, että nuorisotyön kuvioita ja Jussi viittasi myöskin siihen. Ja sitten erilaiset vapaaehtoisten kanssa yhdessä tehdyt asiat, niin voi ja työyhteisö, joka on ollut, niin kuin Tuula usein sanoo meidän lastenohjaaja, että kyllin hyvä. Ollaan omat taistelumme myös siellä käyty, mutta meillä on ollut kyllin hyvä yhteisö ja siinä on ollut hyvä olla. Niin, että miksipä tästä lähden. Aina tulee sellainen jännä haikeus. On ollut hirveän hienoa, että on saanut tämän kevään tehdä vähän molempia töitä. Jotenkin se, että saat pikkuhiljaa olla niitä lankoja jättämässä pois käsistä, luovuttamassa niitä ja tehdä myös sitä omaa tunnetyötä tässä matkan varrella, niin se on ollut hyvä. Ja sitten myös pikkuhiljaa opetella sitä uutta työtä ja päästä uuden työn käytäntöihin käsiksi. Että kiitos, kun se on ollut mahdollista ja on näin voinut toimia. Tosiaan nyt sitten, mä oon vielä kesäkuun loppuun asti kyllä virallisesti Nakkilan seurakunnassa työntekijänä kirjoilla, mutta siinä on aika paljon lomapäiviä ja vielä päivärippikoulu tuossa kesäkuun alussa saan olla vetämässä, mutta Jussi vie sitten päätökseen konfirmaation myötä niin sen ryhmän. Eli vielä muutamia pieniä asioita, enemmän ehkä vähän sillä tuolla taustalla. No jos tulet ekaan kesäkahvilaan, niin siellä on jo vielä olla sitten tuolla risteyksessä. Mutta toivon, että tulee paljon vielä niitä tilanteita ja kohtaamisia, joissa voidaan nähdä. Ja koska me asutaan täällä Nakkilassa, eli minnekään ei olla sillä tavalla lähdössä, niin varmaan ihan luontaisesti näitä näkemisiä ja kohtaamisia kyllä täällä Nakkilan kirkon vaiheilla vielä tulee. Kiitos kaikesta, rakkaudesta ja välittämisestä ja huomioimisesta, mitä olette tänään tässä osoittanut. Tästä on hyvä lähteä, on jotenkin kauhean siunattu olo, niin tästä lähtee eteenpäin. Vaikka ihan äärettömän haikeakin olo samalla, eihän tämä helppoa ole. Ja sitten toisaalta tietää, että juuri nyt on tämän aika. Mutta kyllä seurakunta kannattaa muistaa rukouksen. Ei sen takia nyt, että minä lähden, että se olisi niin suurta, mutta muutosten aikaa, koska se äällä, josta varmaan puhutaan myöhemmin lisää, niin on myös sitten syksyn myötä lähdössä. Eli kyllä se aina möyhää sillä tavalla
työyhteisöä ja seurakuntaa, eli muistakaa rukouksiin. Onneksi meillä on hyvä kirkkoherra. Tuore kirkkoherra, joka on tähän muutoksen vaiheeseen tarkoitettu ja lahjat annettu ja siihen varustettu. Ei se helppoa ole, mutta eteenpäin pääset kyllä. Sillä armolla ja avulla, jonka saat, ja niillä rukouksilla, jotka sua ympäröi. Mutta hiljennetään vielä rukouksia. Taivaan Isä, kiitos kaikesta siitä ihanasta ja hyvästä, mitä olet antanut. Niin mulle tässä seurakunnassa ja seurakunnan keskellä, kun itse kullekin meistä. Kiitos, että pidät meistä jokaisesta hyvää huolta. Sinun rakkaus on niin ihmeellistä ja saadaan olla sen alla ja ulottuvilla ihan koko ajan. Kiitos Jeesus, että olet ihana vapahtaja ja Herra, sinun kanssasi on hyvä tätä matkaa vaeltaa. Minne tie viekään, niin sinä kuljet rinnalla. Että me voidaan Daavidin sanoa, että Herra, sinä, vaikka kulkis pimeässä laaksossa, niin Herra, sinä olet siellä ja ihan jokaisessa paikassa. Viet vihreille niityille ja virvoittavien vetten ääreen. Ja Herra, kun sinä olet paimen, ei minulta, ei meiltä mitään puutu. Kiitos, jäät meitä siunaamaan ja annat läsnäolosi meidän jokaisen elämään ja sydämeen. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puolesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Yhden laulun mä vielä toivon, mä heitän tänne Annalle. Naisten kahviloissa usein on laulettu, on tainnut päätöslauluna olla Sinua siunata tahdon, 348. Ja mä nyt ajattelin myös rohkeasti tässä hetkessä laittaa kiertämään mun lähettäjäpiirin listat. Eli jos haluat olla mukana seuraamassa tätä mun kulkuani tässä uudessa työssä, kuulla uutisia aina kuukausittain kirjeen muodossa, niin olisi tosi kiva saada teitä siihen lähettäjäpiirin rukoilijoiksi. Ja sitten myöskin, jos on mahdollisuutta, niin voi olla taloudellisestikin tukemassa, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä, niin voit toki piiriin tulla rukoilijana ja sitten uutisia kuulemaan. Eli mä laitan nuo listat kiertää, voit ihan rauhassa ottaa ne ohi. Teissä on jo tosi monia, jotka on mun lähettäjäpiirissä. Mä oon ihan hurjan kiitollinen teistä. Kun kirjettä kirjataan, niin monesti ihan mietin niitä kasvoja, kenelle sitä kirjettä kirjataan. Mutta tosiaan, sinua siunata tahdon. 348. See
Kiitoksia mukanaolosta tässä yhteisessä hetkessä. Virallinen ohjelma on päättynyt, mutta Satu ei ole kiire mihinkään, niin voitte käydä häntä kiittämässä ja tervehtimässä ja moikkaamassa ihan kaikessa rauhassa tässä vielä ennen kuin lähdette. Kiitoksia paikalla olosta.